Nyt. Tää on Alexis Steba-versio. Tässä teille. Aha. Saatana. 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 Scooby-Doo, Mr. Alex. Tää biisi on omistettu kaikille lapsille. Check down. Kävelin kadulla ja mietin juttuja ja nostin kättä. Sillä vastaan tuli tuttuja. Jatkoin matkaa ja mua tuli vastaan hirvi nimeltä Miikka. Koti pidätellä naurua, kun sillä oli älä vika. Se kysyi menen kauppaan, haluatko tulla mukaan? Minä näin kun se varasti ES:n. Mietin, että mitä täällä tapahtuu, kun se Miikka sanoi mulle, että ammuu. Se pysäytti lapsia, jotka oli pyöräilemässä ja alkoi huudella niitä perseestä. Ja mie sanon, ole nyt Mika hiljaa. Tanno Penika, vetä sua turpaan. Hirvi sano, okei. Se otti pampun ja kytiltä rahat vei. Soitin äitilleni, että tää lampihirvi. Se otti ritsan ja ampui siltä pään irti. Kuiva lihan voitte kauas nähdä ja seinäkoristaa puolet hytty sen päästä. Ja tarinan opetus oli se, että ole hirvi tai et, mut mulle vittuile. Yhtäkkiä kaikki tanssi ja minun suusta lensi paski. Ja kun minun vaatteeni varasti, olihan ne lakialla alasti. Tää biisi